Hyvää iltaa urheilusta. Jari-Matti Latvala uskoo saavansa selvyyden ensi kauden MM-rallin työnantajatilanteeseensa vielä kuluvan kuun aikana. Tuore Walesin rallin voittaja neuvottelee tällä hetkellä 2 tallin kanssa. Latvala ja kartturi Miikka Anttila ehtivät kotisuomeen juhlistamaan tuoretta Walesin rallin voittoa yhdessä yhteistyökumppaneidensa kanssa. MM-sarjaa on 3 osakilpailua jäljellä, ja kun kovin jännitys tästä kaudesta on takana, ovat neuvottelut jatkosta kiivaimmillaan. Tällä hetkellä keskustellaan Volkswagenin ja Fordin kanssa. Päätöksiä ei ole tehty, mutta tämän kuun aikana päätökset tehdään, että missä tiimissä tullaan ajamaan kaudella 2013. Latvala nappasi jo toisen perättäisen Walesin voittonsa. Matkan teko liukkailla teillä tuntui hyvältä alusta lähtien. Meillä oli selkeästi Jyväskylässä ongelmassa, että takapää liiti liikaa ja me saatiin siihen vähän rauhallisuutta. Plus sitten, että noin Walesin mutaisen liukkaat tiet niin sopii meidän autolle vielä paremmin. Lokakuun alussa Ranskassa Sebastian Loeb voi sinetöidä maailmanmestaruuden kotiyleisönsä edessä. Latvalalla on kuitenkin aikomus sotkea ranskalaisjuhlia parhaansa mukaan. Viime vuonna meillä oli hyvä vauhti päällä siellä. Me ajettiin muutamia pohja-aikoja ja pystyttiin ajamaan samaa vauhtia Citroenien kanssa. Että mä ehkä haluaisin sen asfalttivoiton ajaa, mutta mä oon enemmän sitä siirtänyt tonne sitten lähemmäksi ehkä tonne Katalonia, joka on niin kuin sopii meille ja mulle vielä paremmin, joka on kauden päättävä kilpailu. Onnittelut voittajille!